Moi, mä oon Tilly ja mä oon yksi tämän päivän vloggaajista. Tosiaan meidän matka alkaa nyt tästä meidän kotipihasta ja me lähdetään kävellen kohti Stacyä, missä me tavataan vanhusten kanssa, vanhukset ja nuorin. Eli aamukävely tähän väliin. Nyt ollaan saavuttu Stacylle. Me ollaan löydetty 3 enkeliä yhteensä. Montakohan meitä piti olla? Pari lisää ainakin vielä. Tästä lähtee meidän juna. Täällä on ihana cheer-kuhina. Mäkin joskus ollut siellä hukassa just etsinyt vessaan. Mä kysyin, mistä täällä on vessa? Tuolta. Ikävä. 6 hengen kisajoukko. Onko meitä 6? On. Hei, saadaan tunti kasaan. Wow, pyrtsikin. Saadaanko? Ei miten mä voin spotteri. Nyt mennään Pasilaan. Hyvää huomenta päivää. Nyt ollaan Pasilassa. Moi, me ollaan Elli ja Jane. Ja tervetuloa seuraamaan meidän matkaa Vaasaan. Viuhkoja. Opettelkaa sanat. Ei luoteta. Hyvä. Nyt me ollaan Pasilan asemalla ja odotetaan junaa. Äsken piti todistaa, eikö sä kuvasit sitä? Puku ja kengät ja kyllä. Ja nyt odotellaan ja sit junaa lähtee 11:00. Yes! Tuolla meidän juna Vaasaan. Katsotaan, mistä täältä tulisi henkilöitä. Sirkka on ihan varmasti ohjeistanut silleen, että on tismalleen oven kohdalla. Ne on silleen stop. Ei ainakaan vielä näy. Siellä ne on. Pilkuttakaa. Missä ne on? Phoenix, siinä Sirkka on. Siellä kuvaajat kohtaavat. Kyllä. Hei! Osaa vaihtaa. Voit vaihtaa pois mun vieressä, jos sä haluat. Tää on ihan okei, mä ehkä selviin. Nyt me saavumme Pasilaan. Ei saavuta. Tikkurilaan. Katsotaan saadaanko täältä matka seuraa tyyliin. Siellä on Kamilla. Hei vaan hei! Riihimäen vahvistus. Paljon onnea vaan, paljon onnea Lotta, paljon onnea vaan. Mitäs täällä kynsisalongissa? Kynsisalonki. Wow, upeeta tulee. Jaelastumia ei oo tällaisen. Ota M. Ota M. Meidän pieni maskotti. Enkäläinen muu. Eikö ole syöpö? Me päätettiin, että ei kiinnosta. Me lähdetään Tampereelle. Heippa. Ja mennään Saksaniemään. Itti-vlogista. Moi. Meitä ei oikein kiinnostanutkaan. Heippa. Meillä oli kässärikisa. Tuli reikki. Me saatiin Seinäjoelta vähän herkkuja. Nom. Seinäjoelta yllätykset teemaan sopivat ja ennen kaikkea lämpimät. Joten annetaan raikot ja isot uploadit Seinäjoki
hakemaan! Hei! Saatiin juuri Seinäjoen asemalta ihania yllätyksiä. No, tämmöinen ihana pikkupinkki, mikä tämä nyt onkaan. Pomada. Joo. Mulla on kanelisokeria. Meidän matka on taittunut hyvin ristikoita tehden. On ollut täällä tällainen väkisin tullut 3. pyörä. Sori siitä. Noin tuntia vielä olisiko? Joo. Nyt saavutiin Vaasaan. Koko GS on saapunut Vaasaan. Täältä löytyy mun joukkue. Elli kuvaa myös vlogia. Ja nyt matkataan hotellille. Mulla katso. Joo. Okei, sit mä en kerro tätä tarinaa. Okay. Täällä on tämmösiä hienoja Paasa kaivon kansia. Jee. Jos sataa kaatamalla, niin ei mennä mitenkään kauheasti sit kävelylle, et sit ehkä verkko tehdään jossain muualla. Luotaan! Me löydettiin oikoreitti ja me hitattiin kaikki. Tossa, maks 10 henkilöä. Eka. Meillä on selkeästi... Hei, lumimaisema leveily yhtäkkiä. Tää on meidän 2 hengenhuoneet on selkeästi täällä alempana ja sitten 7 kerroksessa oli kans jotain huoneita. Yksi room tower. Noniin. Tervetuloa meidän huoneeseen. Meiltä löytyy täältä valokatkaisuja. No ei me nyt tarvita valoja. Hei wow, tää on iso kun meitä vaan 2. Valoa elämään. Oi ja mitkä maisemat! Eli maisemat täältä. Päästään suoraan seuraamaan SM-etkoja. Tuolla Iisaksenen keikka. Sitten tässä on meidän Cafe Station. Eli täällä meillä on vedenkeitin, 2 mukia, 2 lasia, kakaoteita. On kun. Ja sitten Telkkari. tässä on tämmöistä taidetta, joka toimii myös äänen pehmettimenä, jos me huudetaan sitten naapurit ei kuule, kun on tällaista seinässä. 4. kerroksessa ei oltu siis. Täällä on meidän, ei ole se valokatkaisija vielä päällä, mutta meidän suihku. Ja nyt se, joka on laatuttanut suihkun, ei ole tiennyt millainen suihku on. Onko vähän ikävä? Triggeröivä. On joo. Ihan söpö. Toimiva. Näin tää on vielä uudestaan meidän triggeröivä suihkulattia. Viola tuli viestiä. Viola. Okay, on tää vielä room party dance. Nyt on vaihdettu outfitit lippiksen verran. Me lähdetään pikkukävelylle ja vähän kattelee kauppoja. Pata. Me odotetaan nyt meidän kavereita. Mut kattokaa. S-ryhmä oli tehnyt meille ristikkoja tänne. Jep, ja mehän ei siis just tehty 4 tuntia ristikkoja tuolla junassa. Okei, meillä on ideana, että mennään ostaa koristeita meidän huoneeseen. Ja noi aloitti jo vähän. Wow. Oh my god, mä oon kateellinen. Paljon toi maksaa? 6 € 3 minuuttia. Damn. Jos me haetaan tälle kaverita. Oh my god, tuuli! Okei, ost est. Prinsessapaperi. Teippiä. Ilmapalloja. Ilmapalloja. Serpenttiini. Näitä sitä noin. Ykkösilmapallo. Vielä tällainen. Mä ostin näitä. Mä ostin tän normaalista. Mikä arvio? Tää on hyvä. Tää on mun lempipatikka. Täällä on tulpanostukset. Tämmönen apinamaski. Kroksikoriste. Mulki on kroksikoriste, se mä unohdin esitellä. Tai vilkkuva. Korvatulpat. Irttarit. Ja teippi. Kungattiin sun äiti. Kassatäti ei uskonut ostoksia todeksi, joten tuli tarkastus. Serpenttiini ja maikka. Aivan kylmän viileänä kävelee. Osteista.
Vansku, servetit ja serpenttiini. Okei, nytten aloitetaan meidän koristelu. Meillä on 15 minuuttia aikaa seuraavaan tapaamiseen. Vaan ulkopuolelta vai ympäri? Vaan ulkoa ei se riitä niin paljon. Sakset, muun sakset. Hyvä. Okei, voilà. Täältä näyttää insinööri työssään. Eikö se ole hieno? So cute. Ai, hei. Olis meillä aikaa? Haluatko lisää sitä servettiä? Joo. Näin. Nyt on väliriehumiset riehuttu, kottashoppailtu. Nyt me ollaan menossa Juukkojen kanssa pikkukävelylle jonnekin rempaan, I guess. Joku maisemakerros. Ja sit ruokaa. Voitko kertoa, miksi sä oot meidän tour guide? No mä en oikeastaan oo tour guide, vaan kun näkee tietää, mihin me ollaan menossa. Mutta täällä on tullut asusteltua täällä Vaasan maisemissa. Ja mikä on kaunein paikka täällä? No ranta, mutta mennään nyt eri puolelle rantaan, mikä olisi hieno, mutta tuolla puolella on Vaasakitti, niin me mennään kattoo sitä. Noniin. Kiitos nuorukainen. Mitä veikkaatte, että ruokaa? Tässä me oltiin, eikö me oltu viimeksi tässä? Oltiin kyllä tässä. Varmaan jotain pastapitosta. Niin pastaa varmaan on ja sitten sanoit jotain kanaa varmaan. Ja Vois olla kyllä. kasvisvaihtoehto kyllä. Yes, let's go. Jättäisin tän tonne narekkaan. Yes, kiitti. Mun ankkapyyhe menee nyt testiin. Tästä olisi siis tarkoituksena tulla mun salipyyhe. Nyt se aukee. Yeah. Jännittää nähdä sitä ympyrälainen ilmoitainen, koska oli siinä paketissa ympyrä, mutta yleensä ne jäi kulmaan. Mitä mä nyt teen? Apua! Ankoja, voi miten söpöä. Jee! Tosi hieno. Okei, nyt tuolla on Iisaksenen keikka ja tapahtuma käynnissä. Me nähdään se täältä ihanasti ikkunasta. Meillä on meidän koristeltu ikkuna, puvut, serpenttiini tuolla puolella, joka näkyy ulos, ja sitten meidän golden pallo. Yeah! Sitten pääsemme vuorostaan ovelle. Täältä löytyy meidän aivan upea ovi. Tarkemmin sieltä löytyy palloja eri värissä. Kultaista serpenttiiniä. Kyllä. Ja prinsessoja. Mä oon toi. Silloin Steffu sylis. Mä oon toi. No. Kuka silloin sylis? Siellä on tommonen kaveri. Mikä maku? Mansikka oli myös vanilja, mutta se ei. Täällä on jatski break. Entä spesiaalitilaukset siihen? Mitä? Oh my god. That's nice. Ympäri Suomen ja kilpailun himoituista Suomen mestaruuksista. Onks tää hyvä meininki? Kisataan idässä. Niin se johtuu siitä, että mun ruotsitaito ei ole niin hyvä. Mun yritys on tärkeä. Kyllä. Mä käsiin.
laittaa tänne. Ei tää kysy, mä oon tehnyt kolmuja. Tauluja kahdestaan, oisko aineena rakkaus vai kuolema? Se taulut oli kauniita, sääli ettei niistä tullut ikivalmiita. Meidät päästy yhdessä tää meidän taidetta. Toivotaan tervetulleeksi Vuota pitää lavalle Iso Skene! Moi! Toivottavasti muut on vähän näyttänyt teille, mitä täällä on kaikkea tapahtunut. Mä oon itse ottanut nyt vähän omaa aikaa ruokailun jälkeen. Käynyt suihkussa kävelyllä, tehnyt ristikkoa. Tällaista. Ja sitten nyt mä ajattelin lähteä vielä ennen joukkuepalaveria kiertää vähän huoneita, että mikä buugi. Mä huijasin, mä en tiedäkään kenenkään muun huonetta, kun sain ohjeet. Tulen Sampaio Muikun huoneeseen, että Creeper ovi vihreällä. Se taitaa olla tää. Minecraft-huone. On hieno ovi. On. Oh my god. Okei, tää on ihan sika hieno. Älä kuvaa muuta. Mä lakkaan kynsiä ja me eli Tuulivara meidän majoitusta meidän EM-jälkeiselle lomalle. Minä teen. Mä kannustan. Hyvä. Aiotko Vilma varaa mitään? Aiotko varaa mitään EM-jälkeiselle? Ei, kyllä me nyt sovittiin, että me yksi yö varataan. Mä en vastannut mihinkään, mä sanoin, että joo, salee. Se oli silleen, että mun aivot ei oo nyt tässä niinku. Miksi Cute but cheeky. Mä haluan tän. Me ollaan menossa ilta. Mä voisin käydä aamulla haukkaa vähän happea ja sen jälkeen vasta mennä aamupalalle. Jos kävis vähän. Ja iltapaliksen jälkeen sitten päivä alkaa päättymään, mennään nukkaan ja kyllä huutimaan. Mä kerron nyt meidän huonedraamasta. Niin eka meillä oli semmonen hieno 4 hengen huone. Ja sit siellä oli 2 semmoista tosi huonoa sänkyä. Yksi oli semmonen kaappisänky, että se on niinku tälleen. Mut se ei niinku pysynyt. Tommonen, se ei pysynyt niinku silleen tässä asennossa, vaan se oli näin. Ja sit se keikkuu koko ajan näin. Ja sit sinne jouduttiin laittaa pyyhkeät sinne alle. Ja sit me saatiin, keskusteltiin tästä asiasta. Ja sit me saatiin täältä siis hyvityksenä 4 suklaalevyä. Ja sit me saatiin jotain 4 jaffatelkkiä. Ja sit me saatiin korvatuppia. Sit me saatiin myös lahjakortti 20. Mut sit me saatiin sovittua, oli tullut just onneksi peruutus. Niin nyt minä ja Aada mennään nukkumaan toiseen huoneeseen. Niinku kahdestaan, mutta me kun niinku silleen hengataan siellä meidän hienossa huoneessa, jossa siellä oli hyvät isot ikkunat, kun on isot peilit, jos me niitä valmistaudutaan huomenna. Mutta nyt me ainakin saadaan nukuttua hyvin. Hyvä. Eli opetus kannattaa valittaa. Kannattaa valittaa. Minä ja Aada ei tehty tämän asian eteen. Friida hoitetaan. Joo, kiitos heille. Shoutout, iso shoutout. Nyt me arvataan. Mikä possu? Enkelipossu. Enkelipossu, totta kai! Nyt, Ope, mitä me tehdään? Demokratia sopii, tämän nimi on Munael. Tai et ole munausta. Meillä on Manuel oikeesti rauha hänen sielulleen. Rantiryhmä on tehnyt meille tällaiset tsemppikortit. Ja nyt ne jakaa ne meille. Upeita. Wow. Ei oo vallakuille, ei oo! Hei, kiitos kun seurasitte meidän päivää. Huomenna finaali. Mulla on ainakin sika hyvä fiilis. Kyllä, erittäin hyvä finaali. Sä sanoit finaali. Okei. Otto, 2. Kiitos kun seurasitte meidän päivää.
päivää. Huomenna semifinaali. Mulla on ainakin ihan sika hyvä fiilis. Sama. Saatiin äsken vielä ihanat seppikortit. Mä en ehtinyt edes lukea vielä tätä, koska mä haluan lukea sen ajatuksella, mutta mä oon nyt jo maailman valmis pelkästään tästä. Tää on niin hieno. Tosi hieno. Heippa! Rauhata!